chopper. HP chief hard. Gun him down. Turn HP fucking D. Like it was doubt. Ja mä osuin. Mä tapoin sen. Mä tapoin sen tyypin sieltä sisältä tosta scoutista. Morattiin. Eipäs. Oli mankee. Se on hyvä juttu. Anteeksi, mun tyyppi vaan osoittelee, eikä saatana osaa tähdätä. No, me kuoltiin pelkkeen. Yes.